Sanomalehti New York Times on haastatellut historioitsija Alan Lichtmania, joka on onnistunut ennustamaan Yhdysvaltain seuraavan presidentin oikein peräti 9 kertaa 10 viimeisen 40 vuoden aikana. Tälläkin kertaa näkemys on varma. Kamala Harris on Yhdysvaltain tuleva presidentti. Se on ainakin minun ennustukseni tässä kisassa. 77-vuotias Lichtman kertoi lehdelle. Täällä Aari Tanninen, Washington. Joo, kyllä se on kamala tämä presidentinvaalikisakin, että kaksi ihan tuommoista ihmistä, mitkä on ihan minkälaisia vaan että ei oikein taitua kummallakaan ja noin iso maa. Kyllä se on ihmeellistä. Pappakin sitä ihmettelee harrasen ilta, mutta kyllä sieltä pitäisi löytyä semmoinen vähän järkevämpikin ihminen. Minä kuuntelin tuossa vähän uutisia ja siellä vähän kerrottiin tuosta asiasta tarkemmin. Sillä lailla. Palataan taas, kun tulee asiaa. Hep hep ja häissyvi päivä.